What's up YouTube? What's up YouTube? What's up YouTube? Me ollaan lentokentällä. Me ollaan lentokentällä. Me ollaan lentokentällä. Geitti aukee kohta. Ja sit me lennetään suoraan Chaniaan. Me ollaan Hania. Hanjas. Chania. Hanjas. Squid Game language. Mennään keskustaan hotellille. So nice. Mennään vaan. Ihan vitu kuuma. Ihan sairaan. Tää ihan sika. Oh my god, ranskiksi. Mä en edes tiennyt, että sulla oli. En mäkään. Me ollaan hotellissa. Tää on tosi kiva. Me otettiin päikkärit. Bide. Kaappi. TV. Tuolla on. Wow, joo. Ja nyt menemme ulos. Kävelee. Ehkä ostetaan jotain. Katoa ehkä kenkiä. Ja sit mennään syömään. Mä oon ihan aurinkorasvas. Mulla on vitu älleolo. Mun jalat on vitun kiiltäviä. Ja mun jalkakarvat on vitu oudosti. Ihan vitun kuuma. 31 astetta. Ne aurinkolasit pitää hommaa sulle. Joo, mä tarviin aurinkolasit. Ja ehkä jonkun kivemman hatun. Mä haluan ehkä jonkun aurinkohatun. Sellaisen lierihatun. Lieriö. No ei, se on ihan likainen. Oi voi, onko kuuma? Täällä on viileä. Tuossa puulokki on 3 euroa.
What the fuck? Tuo näytti ihan... Toi on se... Mitä noi katsottiin? NFT. Mitä helvettiä? Onko sama? Ehkä vähän kalliimpi jopa. Vinicius. Oh. My god. Osettiin 2 vesipulloa. Mä otin Fanta Peach. Mennääks? Fanta Peach. Sit mä otin... Siellä oli Osher. Nu kan hamma. Ja lapsi potkas rantapalloa päin. Joo, Fanta Peach, Oshi joku orange flavor. Jännää. Ja sitten Araraatti Pepsi Maxin, I think. Ja se oli 4 €. 4,75. Ihan sairas. Kukki. Mut ei oo tämmöstä model. Mikä tää on? Tän muotoinen purkki. Tölkki. Huomasin, että aika moni rekkari täällä. Olkaa X:llä. Se on aika jännää. Tossakin. Ei kaikki on. X. Ei ihan kaikki. Toinen X. Tuollakin X. Sitten oli Z. Oi! Mut suuri osa on X. Vitu jännää. Tässä on Z. Kato noit portteja. Pillu. Kuivapuisto. What the fuck? Mikä tää on? Sinne vaan leikkimään. Tää oli Bershka, mutta täällä on Beshka. Marketissa. Katsottiin jotain paskasiintipaitoja, jos ei saanut kuvaa. Sitten mä oon testannut jotain miljonääri aurinkolasia, mikä ei sovi. Okay, pretty girl. What the fuck? 4 maskot. Unohdin kuvaa. Lemonade. Draft beer, kreikkalainen. Tää oli Anto ihan... ilmatteeksi. Tää oli niin hyvä. Peanuts. Anto ilmatteeksi. Anto vedetkin ilmatteeksi. Holy shit. Huomenta. Kello on 11.30 aamulla. Päällä on aika lämmin. Mennään kävellen johonkin aamupalapaikkaan, varmaan kahvila. 무궁화 꽃이 피었습니다. Onks toi avokadoja vai limeä? Onks nää? I don't know. Omena. Omena elus. Syötiin jo. Tää on kiva. Mennään rannalle. Rannalla. Linssi on ihan aurinkorasvassa. Älä vittu kuvaa mua. Kai tää kestää vettä. Kaikki kiinni. No? What the fuck?
One mouth breather. What the fuck? I'm at the beach. I'm at the beach. I'm at the beach. POV, saat velkaa mulle 3 miljoonaa euroa. Miss mun rahat? Miss mun rahat? Miss mun rahat? Tultiin takas. Musta tuntuu, että mun nenä palaa. Oippa sä oot kaunakaan. Moi. Moi. Oot niin nätti. Such a pretty girl. Aion katsoa myös paluut matkalla. Hello, baby. Moi. Moikka. Jatkaa Se on poika. Missä tiedät? Sillä on pallit. Komea poika. Onks siinä kiva olla? Oot niin komea poika. Ai, komea. Moi moi. Moi moi. Äsyttääks? Hauska mies. Rabbit. Mä oon niin vitun täynnä. Mä en jaksa syödä noita perunoita. Syötiin koko salaatti melkein. Melkein. Onks hyvä? No joo, ihan ok.
Ihan ok. Oi. No moi. Oho, terve. Okei. Se on nyt mun. Se vaan tuli mun syliin. Se vaihtaa. Ei tykännyt edellisestä. Ja mun päälle. No mitä Hele? No moi. No mä kuvaan teitä. En mä halua koskea. Mä kuvaan teitä. Sonja on puhas. Niin. Niin. Vitsi söpöö. Niin. Niin. Meow. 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 Onko sulla kaikki hyvin? Mä tulla sanoa meille moi. Ja se vedetään. Työnnäpä se alas. Mitä helvettiä? Sieltä. Nyt ollaan ihan kisu. Mitkä sun ajatukset? Oot niin pieni. On käden kokoinen. Pepsi Maxi Auroratti. Mä testaan jotain tällaista Atlasta. Jotain mehua. Joku green color. Peach milk, I think. I don't know. Mä otin strawberry milk. Yeah. Näytti ihan hullulta. Sparkling melon. Ja mä ostin sandaalit. Nyt laitetaan pikkulaskuun, niin Edvin ei suutu. En mä ikin suutu. Tänään on 3. päivä. Me mennään kävellen keskustaan katsomaan vaatteita, meikkejä, aurinkolasit ehkä mulle. Onko ne sun vauvoja? Ne on vauvoja. Onko? Saaks tästä kävellä läpi? Ei saa kävellä läpi. Okei. Mennään kauempaa. Käytiin Bershkas, mä ostin housut. Minä ostin ne sulle. Käytiin Bershkas, Aurora osti mulle housut. Syötiin pizzapalat. En mä tiedä, ihan sama. Ja illalla käytiin syömässä seafoodia. Syötiin kalmaria, siitä tuli ruokamyrkytys, niin meni 2 päivää vaan recoveraa. Ollaan taas tän sama hotellin aulassa, lounge-paikka. Mä otin 5 senttiä.
Joo, täällä me chillataan. Pitkä aika vielä lentoon. Ei viittinyt mennä rannalle tai mitään, niin ei keksitty mitään tekemistä. Kauheeta. Food poisoning. Nyt mulla on ihan ok olo, mut täällä on kuuma. 34 astetta. Ervin kattoo TikTokia. Viedään backdropia lalta tähän vitun kauan. Pistottu vaan lentokentällä. Ei mitään tekemistä. Tää lentokenttä on vitun pieni. Tää on vitun ruuhkas. Sairaasti ihmisiä. Syötiin äsken Goodies Burger House. Burgerit oli vitun nasty. Ne maistui niinku voileivältä. Et siinä oli välissä. Kinkku ja gouda siinä välissä. Sitten mä otin ne pois, koska ne maistui pahalta. Joo, mutta ranskikset oli ihan ok. Joo, tässä vähän kuvia. Tosi siistiä wow, lentokoneita oli siis meidän matka siellä Kreikkaan. Ja sitten näitä vähän, että mitä mä ostin. Tässä oli, no en mä ostanut tätä, mutta oli tosi hieno. Mä katsoin, että olisi voinut ostaa. Tässä oli selfie, mä katsoin, että wow, vitsi, mulla on ruskeat silmät. Sitten joo, aurinkolasit. Joo, cool. Sitten toi tuuletin. Ja sitten mä ostin oliiviöljyä lentokentältä. Oli kai, en mä tiedä, hyvänäköisiä tai hyvänlaatuisia. Joo, ja sitten mä ostin Disaronnoa ja tollasta meloncino jotain, joo. Ja sit Aura osti tällaiset korvakorot, mulle tällaiset tähdet, tosi kiva. Ja sitten mä ostin tällaiset, tää oli joku vitosen. Tää näytti maharakan siitä jutulta, niin sit mä halusin. Lämpimästi tervetuloa Helsinkiin. Istuthan vielä